Teille on uskoteltu, että empaattinen ihminen on heikko ja murtuu lopulta paineen alla. Se on vaarallinen valhe. Kun psykologinen kipukynnys ylitetään riittävän monta kertaa, aito empaatti ei romahda, vaan muuttuu absoluuttiseksi jääksi. Tämä äkillinen, täydellinen tunnekylmyys on tila, jota saalistajat ja manipuloijat pelkäävät enemmän kuin mitään muuta tässä maailmassa. Se on hetki, jolloin heidän pelinsä päättyy lopullisesti. Jos jatkatte loputonta empatian ja anteeksiannon kierrettä, häviätte pelin. Jos ette lopeta narsistin loputonta ymmärtämistä juuri nyt, tällä sekunnilla, menetätte heti huomisaamuna jälleen uuden palasen mielenterveydestänne. Te yritätte epätoivoisesti lämmittää ihmistä, jolla ei ole minkäänlaista neurobiologista kykyä vastavuoroisuuteen. Tuo tyhjö imee teidät kuiviin, kunnes jäljellä on vain epätoivoa ja särkyneitä hermoja. Teidän ei kuitenkaan tarvitse opetella ilkeyttä tai muuttua samanlaiseksi hirviöksi kuin piinaajanne. Ratkaisu piilee siinä, mitä Carl Jung kutsui nimellä varjo. Teidän on ainoastaan vapautettava se kylmä, alkukantainen ja armoton voima, jota olette tähän asti hävenneet ja yrittäneet tukahduttaa itsessänne. Se ei ole pahuutta. Se on mielenne syvin ja tehokkain suojamekanismi, joka on valmiina astumaan esiin heti, kun annatte sille luvan. Siirrymme Tampereen Hervantaan, aivan tavalliseen kerrostaloasuntoon, mutta tunnistatte tästä tilanteesta varmasti välittömästi itsenne. Olette ehkä kokeneet aivan saman kuin Venla. Hän katsoo miestään silmiin järjettömän riidan keskellä, mutta ei tunne enää yhtään mitään. Rinnassa ei ole vihaa, ei sääliä, ei edes pelkoa. Siellä on vain ääretöntä, onttoa tyhjyyttä. Vastapuoli huutaa entistä kovemmin ja alkaa riehua, koska hän aistii menettäneensä otteensa. Tämä pelottava turtumus, jonka ehkä itsekin olette kokeneet, ei ole merkki masennuksesta tai siitä, että teissä olisi jotain vialla. Se on puhtaasti psyyken hätäkatkaisin. Tunnekylmyys pitkäaikaisen ja uuvuttavan trauman jälkeen ei tarkoita empatian menetystä. Se on alitajunnan suorittama taktinen vetäytyminen, kirurgisen tarkka suojamuuri, joka aktivoituu hengenvaarassa. Mielenne sulkee tunteet suojellakseen ydinminuuttanne lopulliselta tuhoutumiselta. Carl Jung määritteli tämän mielen ilmiön käsitteellä enantiodromia. Se tarkoittaa psyyken vääjäämätöntä ominaisuutta kääntyä täydelliseksi vastakohdakseen silloin, kun jokin ääripää on saavutettu. Kun olette antaneet liikaa, joustaneet loputtomiin ja ymmärtäneet ymmärtämästä päästyänne, tuo ylikiltteys muuttuu eräänä päivänä väistämättä jäätäväksi välinpitämättömyydeksi. Se on luonnon laki, joka iskee manipuloijaan silloin, kun hän vähiten sitä odottaa. Katsokaa tarkkaan, mitä tuossa hiljaisuuden hetkessä todella tapahtuu. Teidän jäätymisenne paljastaa vastapuolen piilotetun anatomian. Saalistaja elää yksinomaan teidän reaktioistanne. Kun suljette empatian hanat ja muututte harmaaksi kiveksi, jolta ei heru pisaraakaan tunnetta, hyökkääjä kohtaa ensimmäistä kertaa oman sisäisen tyhjyytensä. Teidän kylmyytenne on peili, joka heijastaa narsistin oman riittämättömyyden takaisin häneen itseensä. Tämä absoluuttinen reagoimattomuus ei siis ole heikkoutta, vaan suurinta mahdollista valtaa. Te ette enää pelaa säännöillä, jotka on luotu teidän tuhoamiseksenne. Olette astuneet ulos myrkyllisestä kehästä ja antaneet varjonne vetää rajat, joita pelkkä kiltteys ei koskaan pystynyt ylläpitämään. Hiljaisuudessanne piilee voima, joka purkaa hyökkäjän valtarakennelman ilman ainuttakaan fyysistä lyöntiä tai korotettua ääntä. Nyt teidän on kysyttävä itseltänne jotain hyvin kipeää ja perustavanlaatuista. Mitä jos se ominaisuus, jota olette pitäneet suurimpana hyveenänne, kykynne tuntea loputonta sääliä ja ymmärrystä niitä kohtaan, jotka satuttavat teitä, onkin todellisuudessa ollut suurin aseenne itseänne vastaan? Oletteko valmiita kohtaamaan sen kivuliaan totuuden,
että kiltteytenne on pitänyt teitä ansassa, ja ymmärtämään, miksi teidän on vihdoin annettava jään peittää sydämenne. Jotta voimme ymmärtää, miksi mielenne joutui turvautumaan tähän äärimmäiseen, jäätävään hätäkatkaisimeen, meidän on avattava itse sairauden mekanismi. Meidän on suoritettava kylmä ja kirurginen leikkaus siihen näkymättömään dynamiikkaan, joka pakotti teidät tuohon umpikujaan. Tämä on manipuloinnin anatomiaa puhtaimmillaan, prosessi, joka tapahtuu joka päivä huomaamattanne. Se ei ala huudolla, vaan hienovaraisella todellisuuden tajun murentamisella. Siirrämme katseemme tyypilliseen avokonttoriin Pasilassa. Olli yrittää epätoivoisesti selittää esimiehelleen, miksi uusi, yötyötä vaativa aikataulu on kerta kaikkiaan mahdoton toteuttaa. Hän on tehnyt 3 ihmisen työt 5 vuoden ajan, mutta pelkää silti vaatia oikeuksiaan. Pomo ei korota ääntään. Hän hymyilee vinosti ja kääntää taitavalla retoriikalla omat johtamisvirheensä Ollin kuvitelluksi epäpätevyydeksi. Olli tuntee tutun puristavan kivun rinnossaan. Hengitys muuttuu pinnalliseksi, ja ennen kuin hän edes tajuaa, hän huomaa pyytävänsä anteeksi omaa luonnollista reaktiotaan. Tämä ei ole yksittäinen työtilanne, vaan systemaattinen mielenkaappaus. Tässä piilee se syvä kognitiivinen dissonanssi, joka teidän on kohdattava. Miksi narsistinen esimies tai kumppani valitsee kohteekseen aina ylikiltin empaatin, eikä koskaan toista narsistia? Vastaus ei löydy teidän heikkoudestanne, vaan teidän psyykkisistä resursseistanne. Narsistisen saalistajan psyyke on pohjimmiltaan kuin valtava, sammumaton musta aukko. Carl Jungin syväpsykologian valossa voimme nähdä, ettei tällaisella yksilöllä ole kykyä tuottaa omaa sisäistä valoaan tai arvoaan. Hän ei kykene generoimaan elämän energiaa, vaan hän elää yksinomaan loisena ulkoapäin tulevasta emotionaalisesta palautteesta. Tälle mustalle aukolle on täysin yhdentekevää, onko tuo palaute positiivista rakkautta vai negatiivista epätoivoa. Teidän epätoivoiset yrityksenne selittää asianne parhain päin. Teidän raskaat kyyneleenne ja jatkuva itsenne syyllistäminen ovat hänelle pelkkää polttoainetta. Teidän reaktionne on ainoa asia, joka pitää hänen valheellisen, hauraan egon rakennelmansa pystyssä. Ilman teidän kipuanne hän joutuisi kohtaamaan oman tyhjyytensä. Kliinisessä psykologiassa tätä mekanismia kutsutaan projektiiviseksi identifikaatioksi. Se on paljon syvempi ilmiö kuin pelkkä syyttely. Se on suoranainen mielen invaasio, jossa hyökkääjä siirtää oman sietämättömän häpeänsä, arvottomuutensa ja riittämättömyytensä teidän kannettavakseen. Pomo, joka on sisimmässään epävarma ja kyvytön johtaja, ei käsittele omaa riittämättömyyttään, vaan injektoi sen suoraan teidän ihonne alle. Tuo jäätävä puristus rinnassanne ja jatkuva tunne siitä, että mikään tekemänne ei koskaan riitä, ei alkujaan kuulu teille. Se on saalistajan omaa, tukahdutettua tuskaa, jonka hän pakottaa teidät kokemaan fyysisesti puolestaan. Koska narsisti on täysin kykenemätön kohtaamaan omaa jungilaista varjoaan ja sen sisäistäämää häpeää, hän käyttää teitä eräänlaisena psykologisena kaatopaikkana. Te kannatte hänen psyykkistä taakkaansa. Tässä on teille kirurgisen kylmä totuus. Teidän empatiastanne on tehty ase teitä itseänne vastaan. Kun yritätte ymmärtää manipuloijaa ja joustaa hänen vaatimustensa edessä, te ette suinkaan ratkaise konfliktia. Päinvastoin, te otatte vastaan yhä enemmän hänen myrkyllistä projektiotaan. Joka kerta kun pyydätte anteeksi olemassaoloanne ja reaktioitanne, vahvistatte hänen harhaista käsitystään omasta ylivertaisuudestaan. Olette nyt nähneet saalistajan mielen koneiston. Olette ymmärtäneet, kuinka teidän valonne imetään tähän tyhjyyteen ja kuinka teihin istutetaan vierasta häpeää. Mutta tämä loinen ei voisi koskaan kiinnittyä teihin ilman teidän omaa, tiedostamatonta suostumustanne.
Jotta voimme katkaista tämän kytköksen lopullisesti, meidän on käännettävä tutkiva katse takaisin teihin. Mikä on teidän oman mielenne sokea piste, joka pitää teitä panttivankina? Siirrymme tyypilliseen hervantalaiseen kerrostaloasuntoon, missä keittiön lattian kylmyys tuntuu paljaiden jalkojen alla. Venla istuu siellä yksin hiljaisuudessa ja kelaa mielessään miehensä raivokohtausta. Hän kuiskaa itselleen tutun loitsun. Hänellä oli rankka lapsuus. Hänen isänsä oli julma. Tämä on se sokea piste. Kun olemme paljastaneet saalistajan tyhjyyden, meidän on leikattava auki teidän oma, aktiivinen roolinne tämän sairaan illuusion ylläpitäjinä. Vennon mieli on rakentanut täydellisen suojamuurin ahdistavaa todellisuutta vastaan. Se muuri on teillekin varmasti tuskallisen tuttu. Teidän oma, loputon empatianne. Mutta kysykää nyt itseltänne rehellisesti. Mitä jos tämä rajaton, jalo ymmärtäväisyytenne ei olekaan lainkaan hyve? Mitä jos teidän pyhimysmäinen kykynne antaa anteeksi jokainen loukkaus onkin vain pelkuruuden naamioima, syvä psykologinen pako ulkopuoliselta konfliktilta? Te kenties uskotte olevanne moraalisesti ylivertaisia, koska jaksatte kantaa toisen ihmisen pahuutta. Venla uskoi pitkään rakastamansa miestään enemmän kuin itseään, pitäen tätä kärsimystä jonkinlaisena kunniamerkkinä. Mutta kirurgisen tarkassa analyysissä tämä loputon kiltteys paljastuu psyyken syväksi epätasapainotilaksi. Te ette anna anteeksi siksi, että olisitte vahvoja. Te annatte anteeksi, koska olette henkisesti halvaantuneita ja pelkäätte rajoihin liittyvää vihaa. Meidän on käännyttävä Carl Jungin analyysin puoleen ja kohdattava se osa mieltänne, jota olette koko elämänne ajan eniten paenneet. Kyse on varjosta. Varjo ei tarkoita pelkkää pahuutta, vaan se on psyykenne pimeä, elinvoimainen puoli. Se sisältää teidän kykynne primitiiviseen aggressioon, ehdottomaan rajojen vetämiseen ja armottomaan ei-sanaan. Olette typistäneet tämän fundamentaalisen puolen itsestänne olemattomiin, yrittäessänne olla täydellisen mukautuvia. Ymmärtäkää tämä oivallus. Ihminen, jolta puuttuu täydellisesti yhteys omaan varjoonsa, ei ole todellisuudessa hyvä. Hän on ainoastaan harmiton ja vaaraton. Saalistajalle tällainen ihminen on täydellinen saalis, sillä harmiton ihminen ei koskaan pure takaisin. Venla tajuaa yhtäkkiä keittiön lattialla istuessaan, että hänen kykynsä ymmärtää miestään onkin juuri se mekanismi, joka pitää koko väkivallan koneistoa käynnissä. Ilman Venlan mukautumista peli päättyisi. Tämä on se sekunti, jolloin oman sädekehänne on murskauduttava. Kiltteys, jolta puuttuu varjon tuoma vaarallisuuden potentiaali, ei ole mikään moraalinen saavutus. Se on pelkkää vastuunpakoilua. Jos ette kykene olemaan tarvittaessa uhkaavia ja ehdottomia, teidän hyvyytenne on vain psyykkistä laiskuutta. Te valitsette alistumisen tutun tuskan, koska oman voiman haltuunotto vaatisi teiltä vastuunottamista ja astumista avoimeen konfliktiin. Tämä suora diagnoosi repii auki sen kaikkein kipeimmän haavan, ja tiedän, että näiden sanojen vastaanottaminen vaatii teiltä todellista urhoollisuutta. Jos tunnistatte tästä kuvauksesta itsenne, jos näette oman kiltteytenne kääntöpuolen juuri nyt kirkkaammin kuin koskaan, tykkääkää tästä videosta. Jakakaa oivalluksenne kommenteissa, sillä teidän ei tarvitse kantaa tätä häpeää yksin. Tilaamalla kanavamme varmistatte, että löydämme yhdessä tien ulos tästä labyrintistä. Kun tämä myrkyllinen illuusio jalosta kiltteydestä on nyt riisuttu, jäljelle jää vain paljas totuus ja hitaasti heräävä varjo. Teidän on lopetettava toisen ihmisen sairauden pelastaminen ja alettava puolustaa itseänne. Mutta miten tämä varjon integraatio tapahtuu käytännössä, ilman että muututte itse hyökkääjäksi? Seuraavaksi tarkastelemme tarkkaan, miltä psyykken herääminen todella näyttää, kun empaatti muuttuu jääksi ja vetää lopullisen rajan.
Kun oman varjon olemassaolo ja sen potentiaali on vihdoin hyväksytty, on aika siirtyä teoriasta käytäntöön. Tämä ei tarkoita sokeaa raivoa tai astioiden rikkomista. Se tarkoittaa tämän hiljattain heränneen voiman viiltävän kylmää, strategista ja täysin tietoista käyttöä silloin, kun konflikti on väistämätön. Olette saapuneet pisteeseen, jossa psyykinen on valmis kohtaamaan saalistajan ilman pelkoa, mutta myös ilman pisaraakaan empatiaa. Olemme jälleen Pasilan avokonttorissa, viikkopalaverin painostavassa ilmapiirissä. Ollin esimies aloittaa tutun, koko työyhteisön edessä tapahtuvan piiloaggressiivisen nöyryyttämisen. Aiemmin Olli olisi tässä kohtaa alkanut selitellä, pyydellä anteeksi tai puristanut kätensä nyrkkiin pöydän alla yrittäen epätoivoisesti niellä häpeänsä. Mutta tänään jokin hänen sisällään on peruuttamattomasti muuttunut. Varjo on ottanut ohjakset. Olli ei ala puolustautua, mutta hän ei myöskään alistu. Hän vain katsoo pomoa suoraan silmiin, täysin ilmeettömänä, räpäyttämättä silmiään ja täydellisen hiljaa. Se ei ole mykkäkoulua, vaan absoluuttista jäätävää läsnäoloa. Pitkien tuskallisten sekuntien kuluessa huoneen dynamiikka muuttuu fyysisesti käsin kosketeltavaksi. Yhtäkkiä ylimielisen esimiehen puhe alkaa hidastua, ja hänen äänensä värähtää hallitsemattomasti. Tässä tapahtuu jotain sellaista, joka jokaisen psyykkisen väkivallan uhrin on elintärkeää ymmärtää. Eteemme nousee suuri paradoksi. Miksi täydellinen, tyhjä reagoimattomuus on ainoa asia koko maailmassa, joka voi todella murtaa narsistin mielen? Miksi se, ette te tee yhtään mitään, on monin verroin tuhoisampaa ja pelottavampaa kuin se, että huutaisitte kurkkunne käheäksi ja vaatisitte aggressiivisesti oikeutta? Vastaus löytyy narsistisen lähteen absoluuttisesta katkaisemisesta. Kuten aiemmin totesimme, tämä mielenloinen tarvitsee teidän tunnereaktionne selviytyäkseen. Kun otatte varjonne käyttöön ja muututte täydeksi jääksi, manipuloija ei saa teistä irti pelkoa. Hän ei saa teistä irti vihaa, eikä hän saa kaipaamaansa epätoivoista rakkautta. Hän iskee kyntensä tyhjyyteen, ja hänen koko illuusionsa omasta hallinnastaan murtuu välittömästi. Suositussa psykologiassa puhutaan usein pinnallisesti harmaan kiven taktiikasta, jossa uhrin neuvotaan olemaan tylsä ja reagoimaton. Mutta tämä tila, johon Olli on juuri astunut, on jotain paljon syvempää. Se ei ole pelkkä mekaaninen käyttäytymismalli tai ulkoa opeteltu kikka, jonka tavoitteena on välttää konflikti. Se on ontologista poissaoloa. Se on syvä, tiedostettu valinta lakata olemasta olemassa vastapuolen sairaassa näytelmässä. Ontologinen poissaolo tarkoittaa sitä, että olette tilassa fyysisesti täysin läsnä. Hengitätte samaa ilmaa, mutta psyykkisesti olette muuttuneet täysin saavuttamattomiksi. Olette kuin graniittiseinä, johon manipuloijan sanat kimpoavat tekemättä naarmuakaan. Te ette tarjoa enää minkäänlaista kaikupohjaa hänen omalle häpeälleen tai epävarmuudelleen. Teidän hiljaisuutenne ei ole puolustautumista. Se on saalistajan olemassaolon kieltämistä. Kirurgisen tarkassa mielessä te riisutte hyökkääjän aseesta juuri sillä sekunnilla, kun ymmärrätte, ettei teidän tarvitse reagoida hänen todellisuuteensa. Kun Olli katsoo pomonsa läpi, hän ei näe enää pelottavaa auktoriteettia, vaan ainoastaan tyhjän, reaktioita kerjäävän mekanismin. Tämä jäätävä, emotionaalinen irtautuminen palauttaa vallan sinne, minne se todellisuudessa kuuluu. Teistä tulee koskemattomia, koska teiltä ei voi viedä enää mitään. Mutta mitä tässä armottomassa hiljaisuudessa todella tapahtuu sille, joka on tottunut hallitsemaan huonetta pelolla ja syyllisyydellä? Kun empaatti muuttuu jääksi ja vetää tämän näkymättömän, ylittämättömän rajan, saalistajan mieli ei suinkaan rauhoitu ja siirry eteenpäin. Päinvastoin, se suistuu välittömään ja hallitsemattomaan kaaokseen.
Jotta voimme ymmärtää, miksi Ollin esimiehen ääni alkoi väristä, meidän on ryömittävä vielä syvemmälle pimeyteen. Seuraamme tuota esimiehen äänen värinää suoraan pinnan alle. Hylkäämme uhrin näkökulman ja viemme tutkivan kameran suoraan saalistajan mielen pimeyteen sillä tarkalla sekunnilla, kun teidän katseenne muuttuu kuolleeksi jääksi. Huoneessa vallitsee täydellinen fyysinen hiljaisuus, mutta manipuloijan aivoissa käynnistyy kuurouttava hälytys. Se on hetki, jolloin täydellinen hallinnan illuusio särkyy ja todellisuus iskee läpi. Suoritamme kylmän ruumiinavauksen tälle psykologiselle romahdukselle. Mitä todella tapahtuu hyökkäjän pään sisällä, sillä 100 sekunnilla, kun te ymmärrätte hänen todellisen mitättömän kokonsa? Kun ette enää reagoi pelolla tai joustamisella, te viette häneltä hänen ainoan elinvoimansa lähteen. Tämä hiljaisuus paljastaa myrkyllisen dynamiikan suurimman salaisuuden, jota hyökkäjä yrittää varjella viimeiseen asti. Tämä manipuloiva yksilö on koko elämänsä ajan selviytynyt siirtämällä oman sietämättömän häpeänsä teidän kannettavakseen. Kun teidän psyykenne sulkeutuu ja muuttuu ontologiseksi graniittiseinäksi, tämä loismainen projektio ei enää uppoakaan teihin. Sokea maali muuttuu yhtäkkiä heijastavaksi peiliksi. Ensimmäistä kertaa koko olemassaolonsa aikana manipuloija joutuu katsomaan suoraan siihen lohduttomaan tyhjyyteen, jota hän on pakoillut. Tuo kohtaaminen oman peilikuvan kanssa on hänelle täysin sietämätön kokemus. Carl Jungin sanoin, hän joutuu kohtaamaan sen alitajunnan pimeyden, jonka hän on yrittänyt epätoivoisesti naamioida ylimielisyydellä. Kun hän näkee teidän tyynessä, kylmässä katseessanne oman voimattomuutensa, hänen egonsa puolustusmekanismit romahtavat kasaan. Se ei ole vain epämukava tunne, vaan se on hänen valheellisen olemassaolonsa kuolemantuomio. Tässä vaiheessa olette ehkä itsekin todistaneet, kuinka hiljaisuuttanne seuraa käsittämätön narsistinen raivo tai vaihtoehtoisesti epätoivoinen teatraalinen itku. Älkää koskaan erehtykö luulemaan tätä reaktiota todellisen voiman osoitukseksi, saati sitten aidoksi rakkaudeksi tai katumukseksi. Se on täydellisen paljastetuksi tulleen pienen lapsen primitiivinen paniikkireaktio, kun koko hänen valheellinen minäkuvansa hajoaa palasiksi. Teillä on nyt hallussanne lopullinen älyllinen ylivoima tässä sairaassa pelissä. Näette aivan kirkkaasti, että pelätty, kaikkivoipaiselta vaikuttanut hyökkääjä on todellisuudessa äärettömän heikko, tyhjä ja teistä täysin riippuvainen olento. Kun tämä kirurginen ymmärrys lävistää mielenne lopullisesti, pelko menettää viimeisenkin otteensa. Saalistaja on riisuttu aseesta pysyvästi, ja hänen raivonsa kaikuu enää vain tyhjille seinille. Kun vastustajan anatomia on paljastettu ja ymmärretty, on aika kerätä oma psyyke takaisin ehyeksi kokonaisuudeksi ja vetää lopullinen raja. Palaamme Hervanan kerrostaloasuntoon, mutta tällä kertaa ilmapiiri on täysin muuttunut. Venla pakkaa laukkujaan eteisessä hiljaisuuden vallitessa. Hänen vierellään mies vuoroin raivoaa ja vuoroin anelee itkien anteeksiantoa, mutta ohiajavan auton ääni ulkona tuntuu Venlasta merkityksellisemmältä. Myrsky on laantunut, eikä hänellä ole enää tarvetta selittää, huutaa tai edes kostaa. Venla on vihdoin löytänyt todellisen itseytensä, eikä mikään manipulointi tässä maailmassa voi enää koskettaa häntä. Mutta hän on vain esimerkki, peili psyyken mekanismeille. Teidän oma taistelunne on käynnissä juuri nyt, omien elämienne eteisissä ja neuvotteluhuoneissa. Nyt kun olette nähneet sen hirviön ytimeen, joka yritti syödä teidät elävältä, tajuatte sen säälittävän pienuuden. Teidän ei tarvitse enää paeta, sillä mikään ulkopuolinen harha ei voi hallita ihmistä, joka hallitsee oman mielensä pimeyttä. Tässä herää usein pelottava kysymys. Voitteko koskaan todella menettää kykyänne rakastaa, jos opitte olemaan näin jäätävän kylmiä niille, jotka ovat ansainneet vain hiljaisuutenne?
Vastaus on ehdoton ei. Tämä viiltävä tunnekylmyys ei koskaan ole normaalia ihmistä tai aitoa rakkautta kohtaan suunnattu pysyvä olotila. Se on ainoastaan psykologinen tarkkuustyökalu, jonka otatte käyttöön silloin, kun on aika irrottaa loinen järjestelmästä. Te ette muutu tunteettomiksi, vaan valikoiviksi. Tätä päämäärää Carl Jung kutsui individuaatioksi. Se on saavutettu vasta silloin, kun jalo kiltteytenne ja vaarallinen varjonne eivät enää taistele keskenään alitajunnassa. Ne ovat lakanneet olemasta vihollisia ja yhdistyneet psyykenne lahjomattomaksi suojelijaksi. Hyvyytenne ei ole enää sokeaa alistumista, vaan tietoista valoa, jota suojelee täydellisen häikäilemätön rajojen vartija. Olette jalostaneet kokemanne tuskan puhtaaksi, suvereeniksi voimaksi, jota kukaan ei voi enää horjuttaa. Nyt on aika vahvistaa tämä lopullinen irtautuminen. Jos olette valmiita jättämään uhrin roolin taaksenne ja ottamaan tämän uuden, horjumattoman voiman haltuunne, kirjoittakaa tämän videon kommentteihin sanat: minä valitsen itseni, ja minun hiljaisuuteni on minun absoluuttinen kilpeni. Tehkää se aikomuksen vahvistamisen aktina. Painakaa myös tykkäystä, jos tämä analyysi auttoi teitä näkemään totuuden, ja tilatkaa kanava, jotta voimme jatkaa tätä vahvistumisen matkaa yhdessä yli kaikkien esteiden. Kun astutte ulos tästä analyysistä takaisin omaan todellisuuteenne, muistakaa, että teidän kiltteytenne on arvokas lahja, joka kuuluu vain niille, jotka osaavat vastata siihen samalla mitalla. Kaikille muille teillä on tarjota vain ontologinen poissaolonne ja jäänkylmä, murtumaton suvereniteettinne. Kantakaa tätä uutta ymmärrystä ylpeydellä, sillä olette selviytyneet pimeydestä ehjinä. Teidän tahtonne on nyt teidän ainoa lakinne. Yhteys katkaistu.